mikä sen mukavampaa kuin tutkia Jumalan sanaa. Mä laitoin tonne vielä nettiin semmoisen kutsun, että diakoni on kutsuttu palvelemaan ja onko se haasteellista vai onko se suuri mahdollisuus meille uskoville. Aina kun ruvetaan puhumaan tekemisestä tai käsillä tehtävästä tai mistä tahansa palvelumuodosta seurakunnassa, niin mehän puhutaan tekemisen siunauksesta ja mikä sitä tekee minun mielestä haastavan opetettavan, niin on se, että hyvin moni sekoittaa sen siihen, että me tekemisellämme ansaitsisimme jotain, mitä me emme muuten ansaitsisi. Ja mä vähän haastan meidän ajattelua, vaikka tämä on tuttu aihe, minä tiedän, että tämä on tuttu aihe monille, mutta mä puhun tämän myöskin tuonne kameran äärellä olijoille samalla, että kyllä sillä on erityinen siunaus sillä meidän tekemisellämme meille uskoville tässä elämässä. Ja tarkoittaako se sitä, että me ansaitsisimme jonkun palkintopaikan sitten Jumalan pöydässä kerran päivänä? Ehkä ei. Ja onko tällä meidän rukous kautta uskon elämällä joku tämmöinen tikas taso, että mitä enemmän me sitä teemme, niin sen paremmin me sitten pärjäämme. Ja meillä on rahallista hyvinvointia kautta terveyttä kautta kaikkia muita hyviä asioita, mitä me ihmiset täällä maan päällä mittaamme, ehkä niinkin. Mutta se ei ole Jumalan itse tarkoitus meidän elämässämme, että me hankkisimme tällä tavoin niitä siunauksia. Kyllä me niitä saamme sitäkin kautta. Me oltiin eilen Ipin kanssa tuolla katolla parin muun kaverin kanssa ja tyhjättiin seurakunnan kattoa lumesta. Ja tämä asia pohditutti mua siellä katolla ollessani, kun aurinko paistaa, ja siellä oli ihan mukava kuunnella Ipin muisteluja vanhoista ajoista, mutta myöskin sitten hänen kokemuksiaan tästä ajasta. Mikä minulle oli tärkeää siinä, että näkikö joku, että mä olin siellä katolla tekemässä lumitöitä, se ei ollut se pointti, vaan mitä mä itse koin henkilökohtaisesti eilisen päivän aikana, oli se, että me Ipin kanssa siinä keskusteltiin. Emil, poikani, oli siinä myöskin mukana ja hän kuuli, mitä me keskustelimme. Se kohtaaminen oli ehkä kuitenkin se siunaus, mitä minä siitä sain. Samalla tietenkin katto tuli tyhjettyä lumesta ja siinä oli monet muutkin läsnä. Ja sen jälkeen, kun me sieltä katolta laskeuduttiin, niin totesimme taas olevamme maassa maan tavalla, ja sitten täällä oli rouvat vielä keittänyt keittolounaan ja sitä saimme siinä yhdessä sitten syödä. Oli semmoinen perhefiilis. Niin sen minä siitä sain. Kohtaaminen Ipin kanssa, kun en ollut pitkään aikaa häntä nähnyt, ja sitten se yhdessä oleminen, yhdessä ruokailu, ja ne oli sitä parasta aikaa mun mielestä eiliseltä päivältä. Tällä tavoin me voidaan miettiä syvällisemmin sitä tekemistä seurakunnan keskellä, mitä se tarkoittaa. Jos me jätämme kaikki seurakunnalliset asiat hoitamatta ja tekemättä, niin mitä siitä seuraa? No siitä seuraa se, että seurakunta ei hetken päästä sellaisenaan enää ole, kun me sitä ajattelemme. Seurakunta on toki meidän yhteytemme sydämissämme, mutta me monesti puhutamme tätä rakennusta ja meidän yhdistystä myöskin seurakunnaksi. Ja niin, onhan se meidän yhteinen yhdistys ja yhteinen tämä rakennuskin on. Me olemme kaikki osaomistajia. Ja samalla me myöskin luovutamme sen Jumalan käyttöön yhtä lailla kuin meidän sydämemmekin. Tämä on semmoinen, miten mä kuvailisin, että kun meitä on kutsuttu vapauteen tästä maailmasta, vapauteen myöskin synnin orjuudesta, pimeydestä, valkeuteen on meidät on kutsuttu. Mutta samalla myöskin Jumala tahtoo pitää meistä huolta sillä tavalla, että meidän kauttamme evankeliumi menee eteenpäin. Me kohtaamme toinen toisiamme, toisia uskovia rohkaisemalla, mutta sitten hän myöskin sanoo samalla, että menkää ja tehkää kaikista kansoista minun opetuslapsia, eli tämä evankeliumin sanoma. Raamattu on täynnä kuitenkin kehotuksia ja käskysanoja ja myöskin sitten, että hän ei velttoja elätä ja velton ihmisen loppuu hänen mahansa ja niin edelleen.
Ja siellä on myöskin tällaisia totuuden sanoja, mutta sitten samaan aikaan siellä on myöskin niitä armollisia totuuksia, eli lankeava ihminen, niin katuva ihminen ja niin edelleen saa armon. Myöskin meille uskoville, että jos me erehdymme tai eksymme, niin meillä on mahdollisuus palata Jumalan takaisin tekemällä parannuksen ja pyytämällä syntejä anteeksi. Ja niin kuin me tiedämme, miten Jeesus sanoo, että älä enää syntiä tee. Huolenpitoa. Hän tuli itse täyttämään lainkirjaa. Monesti tuo laki on vähän semmoinen, että me halutaan mielellään, niin kuin meitä on kutsuttu vapauteen, ei niinkään lain alle. Ja näinhän se pelastus onkin. Ja se armotyö hänen toimestaan on se, että me emme sillä lailla enää pelastusta täytetä, vaan Kristus yksin on sen meille järjestänyt ristintyönsä kautta. Sitä me emme tässä tänään sekoita, emmekä laske perustusta uudelleen. Mutta hän itse täytti tuon lainkirjaimen ja tuo koko Raamatun teksti on meille sovitukseksi ja neuvoksi, miten meidän uskovien tulisi elää. Niin kuin olette huomannut, niin joskus meille on haastavaa valita uskovinakin, mikä tässä maailmassa on oikein ja mikä väärin. Sitten me rukoilemme ja monesti saamme viisautta. Sitten joskus me emme rukoile ja teemme niin kuin meidän oma liha sanoo. Ja huomaamme, että me erehdyimme ja lankesimme ja eksyimme polulta. Eli me tarvitaan Jumalan sanan ohjeita, kaikkia Paavalin, Pietarin kirjeitä, kaikkia evankeliumin tekstejä me tarvitsemme. Me tarvitsemme myöskin sitä vanhempaa viisautta, mitä löytyy vanhan testamentin puolelta, että me pikkuhiljaa käsittäisimme Jumalan työn meidän elämässämme, koko sen leveyden, koko sen syvyyden ja koko sen pituuden. Ja silti me olemme vasta, miten se Paavalikin sanoi, ikään kuin keskosia ja alussa. Ja siihenkin tulee se rakkauden armon sanoma meidän elämäämme, että hän on antanut sen tekstin lapsen mielisille. Ja sehän ei ole tässä tapauksessa negatiivinen sävy, vaan sehän on erittäin positiivinen sävy. Lapsina luottaa isänsä ja äitinsä ja vanhempiinsa. Otan tässä lämmittelyksi muutaman kohdan ja jos Pyhä Henki näin johdattaa, niin sitten mä pysäytän näin, mutta käyn vähän reippaamalla tahdilla näitä sitten eteenpäin. Matteuksen 22 ja sieltä 37 ja 39 jakeet. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi. Tämä on käskyistä suurin ja tärkein. Toinen yhtä tärkeä on tämä. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Eli huomataan tässä, että rakkaus on se pääasia sekä Jumalaa kohtaan ja sitten myöskin lähimmäistä rakastaa niin kuin itseäsi. Eli koko syvyys ja pituus tulee tuossa, että rakasta Jumalaasi. Ja sitten vielä se, että meidän tulee rakastaa myöskin itseämme ja välittää itsestämme, ei ole ihan sama mitä sinulle tänään kuuluu, vaan se, että hänen tarkoitukset, että sinä voisit hyvin. No, tämä uskovan ihmisen elämä, puhutaan kapeasta tiestä, kilvoittelusta ja sehän tulee siitä, että me niitä meidän lihan haluja ja himoja ja ihan niitä vääriäkin päätöksiä, niin me alistamme Jumalan hengen toiminnan alle. Eli me luemme sanaa, tutkimme sitä päivin öin ja sitten me rukoilemme, että se muuttuisi meidän elämässämme vielä ajatuksiksi ja sitten myös käden teoiksi. Ja silti se joskus tuntuu hankalalta. Matteus 10.39 kuitenkin sanelee meille näin. Joka varjelee elämäänsä, kadottaa sen, mutta joka elämänsä minun tähteni kadottaa, on sen löytävä. Eli siellä on kuin onkin meidän uskovien elämään jätetty se mahdollisuus. Eli että me löydämme sen kuitenkin Kristuksen kautta ja uskovan ihmisen elämän kautta. No sitten tulee Matteus 23.11. Joka teistä on suurin, se olkoon toisten palvelija. Alkaa tulla tämä Kristuksen luonne esille. Jeesus itse. Ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi kaikkien puolesta. Nyt mennään jo, Jeesus itse on näyttänyt meille mallia, mitä se ihmisen elämä tulisi olla.
Ja sitten seuraus. Mutta se, joka ei huolehdi omaisistaan ja kaikkien lähimmistään, on kieltänyt uskonsa ja on epäuskoista pahempi. Paljon kirjoitetaan ja paljon puhutaan palvelijoista Suomessa kautta maailman, että he ovat kyllä hoitaneet seurakuntaa esimerkillisesti ja julistaneet ja kiertäneet ympäri ja ämpäri ja hoitaneet sitä leiviskäänsä mallikelpoisesti. Mutta sitten sieltä lapset kirjoittavat, että kotona isä oli aivan erilainen. Kotona äiti ei ollut yhtään sellainen kuin seurakunnassa. No me tiedämme näitä tarinoita, näitähän on pullollansa. Mutta tässä on ihan selkeä sanoma, että meidän tulee huolehtia lähimmistä ja omaisista ensin. He eivät saa jäädä palvelutehtävien alle missään tapauksessa. No, sitten jatketaan. Miehet, rakastakaa vaimojanne niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi henkensä sen puolesta. Tämä löytyy Efesolaiskirjan 5:25. Jaakobin kirjeestä. Puhdasta Jumalan ja Isän silmissä tahratonta palvelustaan huolehtia orvoista ja leskeistä, kun he ovat ahdingossa, ja varjella itsensä niin, ettei maailma saastuta. Eli sieltä lähimmistä, sieltä perhepiiristä tullaan pikkuhiljaa myöskin niihin toisiin ihmisiin seurakunnassa. Ja miksei naapuriinkin? Mikä on naapurille parasta evankeliumia, kun on huolehtia hänen tarpeistansa ja hänen ajatuksistansa ja hänen olemassaolostansa ja niin edelleen. Mikä on se palkka? Onko meillä palkkaa palvelutehtävistä? Hebrealaiskirja 6:10. Eihän Jumala ole epäoikeudenmukainen, ei hän unohda teidän tekojanne eikä rakkauttanne, jota olette osoittaneet hänen nimeään kohtaan, kun olette palvelleet hänen pyhiään ja yhä palvelette heitä. Ei hän jätä näkemättä sinun tekojasi lähimmäistäsi kohtaan, sinun palvelutyötäsi seurakuntalaisia kohtaan ja kaikkia muita kohtaan. Mainitsinkin tuossa kuitenkin sen vapauden ja minkä meidän on kutsuttu. Galattalaiskirje 5 ja sieltä 13 ja 14 jakeen. Teidät on kutsuttu vapauteen, veljet, mutta älkää tämän vapauden varjolla päästäkö itsekästä luontoanne valloilleen, vaan rakastakaa ja palvelkaa toisianne. Lain kaikki käskyt on pidetty, kun tätä yhtä noudattaa. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Eli jälleen kerran selkeä ohje siitä, miten pysyt siitä vääränlaisesta vapaudesta erillään. Eli et ala miettimään pelkästään itseäsi ja etuoikeutettua asemaasi toivokassa tai maan ääressä tai perhekuntasi keskellä, niin ala ajatella sitä lähimmäisen tarvetta ja mitä se rakkaus häntä kohtaan tarkoittaa. Eli tässä pidetään huolta meistä uskovista. Sitten välistämättä tulee tilanteita, että rakastakaa vihamiehinne ja rukoilkaa vainoajien puolesta. Eli tulee niitä miten mä nyt kuvailisin, tulee niitä tilanteita, jotka ajatettu riitaan tai epäsopuun kyläläisten tai seurakunnassa tai toivokkalaisten kanssa, niin meidän tulee uskovina ensisijaisesti rukoilla tilanteen puolesta ja sitten vainoajien puolesta. Tulisiko meidän antaa anteeksi meitä loukanneelle henkilölle? Tulisi. Meidän tulisi antaa anteeksi, koska meidän on annettu anteeksi. Mutta sitten mä esitän vaikeamman kysymyksen, tulisiko meidän pyytää anteeksi, vaikka toinen ei olisi sitä ansainnut? Jätetään se hautumaan. Me tunnemme Raamatusta vielä näitä ihania tekstejä, miten samarialainen mies tuli loukkaantuneen miehen kohdalle ja kun hän saapui paikalle ja näki miehen, hänen tuli tätä sääliä. Hän meni miehen luo, valjeli tämän haavoihin öljyä ja viiniä ja sitoinen. Sitten hän nosti miehen juhtansa selkään, vei hänet majataloon ja piti hänestä huolta. Ja muistaakseni hän vielä sanoi, että jos se raha, minkä hän majatalon isännälle antoi, niin jos se ei riitä, niin minä maksan lisää sitten, kun minä tulen takaisin. Eli semmoinen täydellinen huolenpito tästä loukkaantuneen miehen huolehtimisesta.
taas Jeesuksen takaisin. Kumpi on suurempi, se, joka on aterialla vai se, joka palvelee häntä? Eikö se, joka on aterialla? Mutta minä olen teidän keskellänne niin kuin se, joka palvelee. Me muistamme pääsiäisajan tarinan, miten Jeesus ottaa viittansa ja pesuastian ja pesee vielä loppumetreillä vielä opetuslasten jalat ja selvästi osoittaa, että näin teidänkin tulisi toisiaan kohdella. Mitä Jeesus teki? Minua koskettaa aina, kun minä ajattelen yleisluottamuksensa jälkeen, kun osa opetuslapsista oli palannut kalastajiksi. Ja kun he tulevat sieltä kalalta sitten aamuyöstä kotiin, niin siellä on mies ja tuli siellä rannalla ja kuka se mies oli? Se oli Jeesus Kristus, joka oli laittanut aamupalaa kavereille. Eli hän huolehti opetuslasten tarpeista. Varsinainen diakoni. Me tunnemme monia muitakin kohtia kaikki sen, minkä olette tehneet yhdelle näistä vähäisimmistä veljistä, niin sen te olette tehneet minulle. Jälleen Jeesus osoittaa vähimpiä meidän ympärillämme, niin jos me teemme heille palveluksen, niin sen te olette tehneet minulle. Eli meidän kutsuun sisältyy hämmästyttävällä tavalla palveleminen ja tekeminen. Efesolaiskirjan 2:10 sanoo näin. Taivaallisessa kutsumuksessa on valmistettu hyvät työt edeltäpäin. Sillä me olemme hänen tekonsa, luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Että me niissä vaeltaisimme. Miten sinä koet elämässäsi tänä päivänä? Koetko, että olet vaeltamassa niin kutsumuksesi arvoisesti tai kutsujasi tavalla? Eli mikäli koet, että sulla on siinä hämmennystä, niin kannattaa alkaa rukoilla sitä asiaa, koska rukouksen kautta se asia sitten aukenee. Mutta myöskin jos koet kehotusta johonkin suuntaan, niin rohkea ojentautuminen sitä tehtävää kohden. Monesti värittyy seurakunnissa vielä se, että miten joku valoi loppuun, miten joku väsähti, jäi pois seurakunnasta ja niin edelleen. Te tunnette näitä keskusteluja. Mitä silloin on tapahtunut? Onko Jumala pettänyt luottamuksen ihmiseen, kun näin käy? Se on varmasti yksilöllistä ja aina kun näin käy, niin se on erittäin surullinen. Mutta myöskin siinä on seurakunnan vanhemmilla ja pastoreilla myöskin merkittävä rooli. Ketään ei saa polttaa loppuun. Ehkä se tehtävä ei ollut oikea tälle henkilölle ja sitä oli selkeästi liikaa. Kukaan ei halunnut jakaa tuota tehtävää tämän kyseisen henkilön kanssa ja niin edelleen. Syitä on monia, mistä kenenkäkin väsähtäminen johtuu. Ehkä kyseinen henkilö ei osannutkaan priorisoida myöskään sitä omaa lepoa, niin kuin Raamattu meitä ohjaa lepäämään säännöllisesti ja syömään hyvin ja välittämään itsestä, niin kuin me tuossa jo totesimme. Ehkä hän ei välitä itsestään ja sitten väsähti. Mutta Raamatun sana sanoo näin. Ottakaa minun ikäni päällenne ja oppikaa minusta, sillä minä olen sävyisä ja nöyrä sydämeltäni. Näin te löydätte levon sielullenne, sillä minun ikäni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Tämä on Raamatun fakta. Minun ikäni on sopiva ja minun kuormani on kevyt. Eli minä tulkitsen Raamatusta joka paikasta, että jos me väsähdämme tai palaamme loppuun jossain tehtävissä, niin silloin kaikki ei mennyt niin kuin Jumala on tuon ihmisen elämässä suunnitellut. Eli jos olet väsynyt tehtäviisi, niin rohkeasti keskustellaan asiasta ja rukoillaan sen puolesta ja otetaan levon kannalta, koska vapauteen on meidät kutsunut. Tällä lauseella en tarkoittanut sitä, että joku, joka on väsähtänyt, niin olisi syntinen. Se oli vain yksi asia siitä. Ja syytänkö minä jotakin sormella? En, vaan minä rakkaudesta käsin haluan opettaa kaikille tämän saman asian.
Tästä tulee oikeastaan tämän mun raamattutunnin niin kuin yksi ehkä sellainen käänteinen lause, mitä haluan tänään sanoa. Tiituskirjeen 3 ja 8 jae. Tämä sana on varma ja haluan sinun tähdentävän näitä asioita, jotta ne, jotka uskovat Jumalaan, tekisivät ahkerasti hyvää. Tällainen on ihmiselle hyväksi ja hyödyksi. Niin, jos me sitten olemme tekemättä ja me emme näe Jumalan suunnitelmaa omassa elämässämme, emmekä edes kysele sitä, vaan me olemme tulleet uskoon ja edelleen jatkamme sitä entistä elämää niin kuin se oli siihenkin asti ja emme myöskään rukoille kysele tietämme eteenpäin ja varsinkaan kiitosmielellä sitä tee, niin minä uskon, että ihminen edelleen on taipuvainen vaeltamaan sillä hyväksi oppimallaan tavalla ja hän ei sinällään hyödy uskostaan mitään. Eli tässä sanotaan näin, tällainen on ihmiselle hyväksi ja hyödyksi. Eli kaikki se Paavalin kirjeet, Pietarin kirjeet, kaikki Raamatun tekstit on tarkoitettu ihmiselle hyväksi ja hyödyksi. Kaikki ne on. Se jos mikä on suurta huolenpitoa. Oletteko samaa mieltä? Se on suurta huolenpitoa meitä ihmisiä kohtaan. Siellä on niin tarkasti kaikki kuvattu, miten meidän tulisi elää ja olla. Ja vielä sitten on jätetty vielä takaportti, että kun Teemu sitten erehtyy kuitenkin, niin Kristus edelleen on hänen elämässä. Ei jätä välille, ei jätä minua välille. Ja mikä parasta, hän haluaa antaa sinulle voiman mennä eteenpäin elämässäsi. Mikäli sinulta puuttuu voimaa, niin hän antaa Pyhän Hengen kautta sinulle sitä lisää. Onko asentosi hyvä? Nyt voi nousta seisomaan, jos tuntuu, että on pitkä. Tämä on nyt raamattutunti, niin olen niin innoissani tästä, että nyt vähän meinaan lopettaa. Diakonos, eli tämmöinen auttaja, seurakuntapalvelija. Ja miksi se on niin merkityksellinen tehtävä? Koska kaikki seurakuntavirat, me tiedämme näitä seurakuntavirkoja, paimen, opettaja, apostoli, evankelista, antaja ja rohkaisija, näitä on paljon näitä virkoja ja tehtäviä. Ja myöskin yksi on sitten, missä nämä ikään kuin vähän kokoontuu yhteen, seurakuntalainen ja seurakuntapalvelija. Mehän monesti mielletään, että se on pelkästään vanhusten, alkoholistien ja vähävaraisten tai muiden erityisen avun tarpeessa olevien auttamista. Sitäkin se on. Mitäs Raamattu puhuu diakoniasta? Se on kaikki palvelijat kutsutaan tällä nimityksellä. Kaikkia uskovia koskeva seurakuntapalvelu. Jokaisella on vastuu toisen auttamisesta. Sitten meillä on seurakunnassa vielä erikseen siunattu diakonia tehtäväänsä, jotka esimerkiksi vastuutetaan tai valtuutetaan tekemään esimerkiksi sielunhoitotehtäviä tai vierailemaan ihmisten luona. Me ollaan muodostettu siihen toimintamalleja, jotka liittyy diakonian tehtävään. On ehtoollisia jakajia, on lumen luojia, on rakennuksesta huolehtia ja varsinkin jos seurakuntalaisella on tilanne, että hän tarvitsee apua, niin monesti tämä diakoni, joka siihen tehtävään on siunattu, niin järjestää tuon avun kyseiselle henkilölle, miksei naapurille ja ei-uskovallekin ystävälle. Diakonossa tällainen knoppitieto muodostuu sanoista dia, läpi, kautta ja sitten konis, joka on tomu. Ehkä tämän sanan alkuperäinen tarkoitus merkitsi tomussa paljain kulkevaa pöytäpalvelijaa, joka palveli aterioivia, joiden jalat oli pesty. Tässä voi nähdä erityisen palvelijan arvoituksen omaavan uskovan hänelle uskotussa diakonian virassaan. Eli Raamatun aikana oli näitä pöytäpalvelijoita, jotka sitten piti huolta siitä, että pöydästä ei puuttunut mitään ja tarjoilivat ja niin pesivät jalkoja ja myöskin sitten järjestelivät asioita etukäteen, niin me monesti luimme Raamatusta, että joku meni edelle ja valmisti asioita. Mitäs
muuta se voisi olla? Voisiko se olla niin, että apostolien aikana, kun he kiertivät ympäri maailmaa, ympäri Aasiaa, niin siellä oli avustajia mukana, jotka huolehti näiden evankelistojen ja tarpeista. Miten se diakonian virka sitten syntyi? Apostolien teot 6. Niinä päivinä, kun opetuslasten luku lisääntyi, syntyi hellenisteissä nurinaa hebrealaisia vastaan siitä, että heidän leskiänsä syrjäytettiin jokapäiväisessä avun annossa. Niin ne 12 kutsuivat kokoon opetuslasten joukon ja sanoivat, ei ole soveliasta, että me laiminlyömme Jumalan sanan toimittaaksemme pöytäpalvelusta. Valitkaa sen tähden, veljet, keskuudestanne 7 miestä, joista on hyvä todistus, jotka ovat henkeä ja viisautta täynnä. Niin me asetamme heidät tähän toimeen. Mutta me tahdomme pysyä rukouksessa ja sanan palveluksessa, ja se puhe kelpasi kaikelle joukolle, ja he valitsivat Stefanuksen, miehen, joka oli täynnä uskoa ja pyhää henkeä, ja Filippuksen, Prokoruksen, Nikanorin ja Timonin ja Parmenaan ja Nikolauksen, antiokilaisen käännynnäisen. Ja asettivat heidät apostolien eteen, ja nämä rukoilivat ja panivat kätensä heidän päällensä. Ja Jumalan sana menestyi, ja opetuslasten luku lisääntyi suuresti Jerusalemissa, ja lukuisa joukko pappeja tuli uskolle kuuliaiseksi, ja Stefanus täynnä armoa ja voimaa teki suuria ihmeitä ja tunnustekoja kansassa. Tässä on heti tuttuja nimiä, eli Filippus ja Stefanus, jotka me tunnemme Raamatusta muistakin viroista, eli siellä oli evankelistana ja myöskin sitten voimallisten tekojen tekijänä ja sitten tekivät myöskin ihmeitä ja tunnustekoja kansan kesken. Tässä näkyy vähän niitä ominaisuuksia, mitä odotetaan seurakuntapalvelijoilta. Eli tässä oli hyvä todistus seurakunnan keskeltä, oli semmoinen keskeinen tekijä. Sitten tässä sanotaan, että mies ja täynnä uskoa ja pyhää henkeä. No, me tunnemme Jumalan sanasta, että tämä sukupuoli ei ollut määrittelevä tekijä. Siellä oli myöskin seurakuntapalvelijoita, Foibe muun muassa oli, ja sitten oli myöskin toisia naisia, jotka olivat näissä tehtävissä, joilla oli hyvä todistus. Ja he palvelivat seurakuntapalvelijoina, samalla lailla kuin miehetkin. Ja Jeesus ei heitä erotellut. Eli tämä on myöskin naisille tarkoitettu tehtävä Raamatun sanan mukaan, koska sieltä heitä löytyy. Sitten oli tämä hyvä todistus ja sitten uskoa ja täynnä pyhää henkeä. Voi, miten minä osaisin kyllin painottaa pastorina tämän pyhän hengen voiman tärkeyttä meidän elämässä. Kaikissa meidän toimissa ja tehtävissä, kun me olemme palvelemassa, niin meidän tulisi olla täynnä pyhää henkeä. Me puhuimme äsken niistä tilanteista, missä ihminen on väsähtänyt tai ei jaksanutkaan tehdä asioita, niin minusta keskeinen asia on pyhän hengen voimavaikutus kyseisen henkilön elämässä. Me tarvitsemme pyhää henkeä päivittäin ja sitten me tarvitsemme myöskin pyhällä hengellä täyttymistä ja niitä armolahjoja, mitä hän jakaa tahtonsa mukaan. Että jaksaisimme, että pystyisimme ja saisimme sen ymmärryksen ja viisauden. Tiedän omasta elämästäni sen, että mikäli pyhä henki olisi minua vahvistanut ja valmistanut eri tilanteisiin jo ennalta, niin en olisi jaksanut enkä olisi kestänyt. Ja muun muassa nämä terveysasiat meidän perheessä on ollut semmoisia, että yksikään terveysmurhe meidän elämässä ei ole tullut niin, että en olisi saanut profetiaa sitä etukäteen. Tämä voi olla vaikea hahmottaa, mutta näin meidän perheessä on menty. Muutama vuosi takaperin eräs seurakuntasisar kävi sanomassa, että teidän elämässänne tulee olemaan paljon semmoisia asioita, että teidän uskoanne kysytään. Ja me mietimme Riikanen kanssa, mitä se tarkoittaa.
Ja nimenomaan, että itkun ja tulen läpi tulette kuitenkin menemään. No silloin me ymmärrämme jo, että jos itku ja tuli on niin se, minkä läpi joudutaan menemään, niin se haastaa meitä ihmisinä valtavasti. No pian sen jälkeen tulikin sitten asioita. Riikkonen alkoi sairastaa ja loukkasi käteensä ensimmäisen kerran. Sitten minä sain ajoveden vuodon ja monia muita asioita tapahtui tulevina aikoina. Että meidän uskomme haastettiin selkeästi. Ja kiitos Jumalalle, saan olla tänä päivänä tässä. Haasteet ei ole kaikki vielä ohi, mutta me olemme rukoilleet, että me niistä jatkossakin selviämme. Se ei ole itsestäänselvyys, mutta armollisuus Jumalan taholta on täydellistä mua ja Riikalle kohta. Armollisuus. Vaikka me sitten reagoisikaan ihmisinä täysin oikein aina kaikkeen vastustukseen, niin hän on silti armollinen henkilökohtaisesti meidän jokaista kohtaan. Tämä on viesti kaikille myöskin sivussa olijoille ja sivuun jääneille näiden sanankohtien alueelta, että hän on armollinen, hän ottaa vastaan ja hän ei ole sinua hylännyt eikä jättänyt. No niin, eli apostolit toi ratkaisuna erityisten diakonien valinnan, ja vaikka nämä oli muissa tehtävissä kiinni, nämä Stefanus ja Filippus, niin heidät myöskin valittiin diakoniksi. Eli sai olla useampi tehtävä per henkilö. Diakonien ensisijainen tehtävä oli varmistaa ja vahvistaa seurakunnan yhteyttä, että kaikki huomioitaisiin samalla tavalla, eli kukaan ei jää sivuun. Sitten Jumalan eheys ja sopu ja aito yhteys palveli myöskin sitä evankeliumin leviämistä. Eli jos toivokaa seurakunnan jäsenet voi hyvin keskenään ja rakkaus kukoistaa ja se myöskin näkyy tämän seurakunnan ulkopuolella, niin Jumala lupaa sanassaan, että sillä on vaikutusta myöskin evankeliumin leviämiselle. Stefanos oli uskon puolustaja myöskin ja hengellisen hyvän jakaja. Filippus evankelista, joka mainittiin siinä hoviherran kääntymyksenkin yhteydessä. Kaikkeen siihen tehtävään, minkä apostolit ja nämä keskittyivät, ei riittänyt pitämään sitä seurakuntaa yhtenänsä, vaan tarvittiin avustavia henkilöitä siihen lisäksi. Ja ei apostolitkaan kuvitelle, että he ovat jotenkin erikoisia tai maanmainen tai parempia ihmisiä kuin muut, vaan se, että oli eri tehtävä. Seurakuntapalveli, joka tarjoaa fyysistä, henkistä ja hengellistä apua sitä tarvitseville. Ehtoollisen valmistaminen, jakaminen, veivät ehtoollisen sairaalle ja vangitulle, jos oli mahdollista, opettivat kastekoulussa, vahvistivat sisaria ja veljiä seurakunnan arjen kohtaamisessa. Efesolaiskirja 4, sieltä 11 ja 12 jakeet. Ja hän antoi muutamat apostoleiksi, toiset profeetoiksi, toiset evankelistoiksi, toiset paimeniksi ja opettajiksi, tehdäkseen pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Eli kaikki tehtävät, eri tehtävät meidän elämässämme johtavat tähän Kristuksen ruumiin eli seurakunnan rakentamiseen. Miten se seurakunta siellä toimi? Apostolinen julistus ja opetus, sanan ja tekstien opetus ja niiden julistaminen kaikille kansalle. No sitten oli se jälkihuolto, eli palvelutyöhön perustuvan seurakunnan Kristuksen ruumiin rakentaminen. Keskinäinen rakkaus ja pitkämielisyys ja erityisesti niin kun kansa näki sen toinen toisia kohtaan, kun ei ollut Kelan konttoreita eikä ollut sosiaalihuoltoa eikä mitään muutakaan siihen aikaan, vaan tarvittiin se solu tai soluvetäjä tai joku seurakunnan henkilö, joka tuli ja toi ruuan, toi huolenpidon eri perheille ja totta kai se kiinnitti huomiota kansassa ympärillä, jotka ei uskoneet. On kuullut tuolla Etelä-Amerikassa tämmöinen tapa, että kun ihminen tulee uskoon, niin hänet ohjataan soluun. Ja tuon solun tehtävä ei ole pelkästään tarkoitus, että
he niin kasvattaa hengellisesti, vaan myöskin huolehtivat tästä uudesta uskovasta ja hänen perheestään myöskin ihan fyysisesti. Menevät hänen kotiinsa ja kyselevät ja puhuvat ja keskustelevat siitä, miten pärjäävät. Jos puuttuu ruokaa, puuttuu apua tai puuttuu vaatteita ja muita, niin tämä solu sitten palvelee ja järjestää. Mun mielestä siitä on jotain autenttista mallia, mitä diakonialta ja seurakunnalta odottaa. Joppessa oli tämmöinen naisopetuslapsi nimeltään Tabita. Ja hänen nimensä oli Dorcas käännettynä. Ja hän teki paljon hyviä töitä ja antoi runsaasti almia. Näin sanoo apostolien teot, eli sitten oli se Foibe ja tässä oli tämä Dorcas, oli toinen naishenkilö, joka näitä apuja siellä antoi. Ja selkeästi tekstit osoittaa, että tämä oli tämä Dorcas hyvin arvostettu hengellinen toimija omalla alueellaan. Ja tässä ei puhuta, että hän oli sen takia arvokas tai nainen, vaan se, että se kuului kaikille sen tehtäväkuvan mukaan. Menen vähän tästä eteenpäin. Markuksen evankeliumi 10:45. Sillä ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Eli se äärimmäinen palveleminen meidän edestämme oli ristinpuolella sovitustyö. Jeesus tuli palvelemaan ihmiskuntaa, ja nyt kun me ollaan saatu syntyä uudesti ylhäältä hänen palvelunsa kautta, niin meidän uudessa ihmisessämme on sisäänrakennettuna sama palvelun alue. Miten sinä koet tänä päivänä tämän alueen? Mennään tästä eteenpäin ja tällä tavalla, että Johannes 13 ja sieltä jakeet 1 ja 5. Mutta ennen pääsiäisjuhlaa, kun Jeesus tiesi hetkensä tulleen, että hän oli siirtymä tästä maailmasta Isän tykö, niin hän, joka oli rakastanut omiansa, jotka maailmassa olivat, osoitti heille rakkautta loppuun asti. Ja ehtoollisella oltaessa, kun perkele jo oli pannut Juudas Iskariotin Simonin pojan sydämeen, että hän kavaltaisi Jeesuksen, niin Jeesus tietäen, että Isä oli antanut kaikki hänen käsiinsä, ja että hän oli lähtenyt Jumalan tyköä ja oli menevä Jumalan tykö, nousi ehtoolliselta ja riisui vaippansa, otti liinavaatteen ja pyötti sillä itsensä. Sitten hän kaatoi vettä pesumaljaan ja rupesi pesemään opetuslastensa jalkoja ja pyyhkimään niitä liinavaatteella, jolla oli pyöttäytynyt. Ei ollut hyviä ja huonoja henkilöitä, ei ollut arvoasemaa, ei odotettu vastapalveluksia eikä lahjoja, vaan Jeesus teki tämän yksinomaan Jumalan valtakunnan ja oman rakkautensa tähden. Palvelu on tehty jatkettavaksi, tässä lukee näin. Ei myöskään korvattu mitään Jeesukselle, toki he olisi halunnut itse tehdä mieluummin kuin on antanut Jeesuksen tehdä, mutta Jeesus vaati saada itse tehdä. Niin kuin meillä jokaisella on yksi ruumis ja siinä on monta jäsentä, joilla on eri tehtävänsä. Samoin me olemme kaikki Kristuksessa yksi ruumis, mutta olemme kukin toistemme jäseniä. Meillä on saamamme armon mukaan erilaisia armolahjoja. Se, jolla on profetoimisen lahja, käyttäköön sitä sen mukaan kuin hänellä on uskoa. Palvelutehtävän saanut palvelkoon, opetustehtävän saanut opettakoon, rohkaisemisen lahjan saanut rohkaiskoon. Joka antaa omastaan, antakoon pyyteettömästi. Joka johtaa, johtakoon tarmokkaasti. Joka auttaa köyhiä, auttakoon iloisin mielin. Eli tässäkin tulee tuo auttaminen, antaminen ja palvelu. Auttakaa puutteessa olevia pyhiä, osoittakaa vieraanvaraisuutta, siunatkaa niitä, jotka teitä vainoavat, siunatkaa, älkää kirotko. Iloitkaa iloitsevien kanssa ja itkekää itkevien kanssa. Olkaa keskenänne yksimielisiä, älkää pitäkää itseänne muita parempina, vaan asettukaa vähäosaisten rinnalle.
Roomalaiskirje 12 ja 4-18 jakeet. Yksi ruumis, meidän seurakuntamme ja tämä väki, joka tänään täällä on koolla. Ja mun täytyy sanoa, että täällä on paljon niitä, jotka tämän ovat selkeästi ymmärtäneet ja havainneet ja joskus he tekevät niin paljon, että toiset ei kerkeä tekemään ollenkaan. Eli sekin positiivinen ongelma. Mitäs meidän diakoniatyö tänä päivänä sitten on? Tuohan ei sinällänsä kaikkineen sovi meille. Eli mitä me tehdään? Me tehdään tämmöistä hyvän tekeväisyystyötä. Muun muassa me jaetaan rahaa, vaatteita ja sitten me ollaan myöskin järjestetty ruokailuja. Sosiaalinen, humanitaarinen, yhteiskunnallista apua on tarjottu. Ei vain yksilön auttamista, vaan yhteisön auttamista. Pyritään vaikuttamaan avun tarpeen ja hädän syihin. Eli me tuemme FIDAa ja muita järjestöjä muun muassa, jotka menevät sinne paikan päälle vaikka toisiin maihin esimerkiksi ja pyrkivät sitten siellä toimimaan niiden ihmisten keskellä, joilla on hätä ja kova avun tarve. Sitten meillä on Jumalan palvelukseen liittyviä osa-alueita, avustaminen, ehtoollisen jakaminen ja vaikka nyt sitten lumen tyhjääminen katolta, kiinteistön ylläpito ja muut asiat, mitkä liittyy tähän rakennukseen. Siellä on varmasti monenlaista keittiötoimintaa ja ruoan jakoa ja siivoaminen ynnä muut ovat varmasti meidän muiden palvelemista siinä, missä opettaminenkin. Kasvatuksellista työtä, uskon ja opin opettamista uusille uskoville ja seuraaville sukupolville. Meidän omat lapset vaatii myöskin huomiota. Meillä on kerhoja ja muuta toimintaa lapsille, missä me opetamme Jumalan sanaa heille ja seuraaville sukupolville. Pastoraalista tehtävää, sielunhoidollista, keskittyvää keskustelua, rukousta ja monia muita osa-alueita meidän elämässä, mitä tämän päivän seurakunta tekee. Moni on joskus miettinyt, että mikä on tämä sektori sitten esimerkiksi niin kuin leirien vetäjille, mikä se on FNC-ohjaajille, mikä heidän tehtäväkuvansa on ja kukas hän on, joka menee lastenkerhon ohjaajaksi tai sitten menee sosiaalikeskuksen kautta lapsen tukihenkilöksi. Niin, vetää WhatsApp-ryhmiä, solujohtamista ja muita. Kyllä minusta se sopii tähän diakonia-tehtävään tosi hyvin. Eli se on osa meidän seurakunnan työtä ja sopii tälle diakonian osa-alueelle aivan loistavasti. Sitten me ollaan mukana kehitysyhteistyössä, verkostoyhteistyössä toisten seurakuntien kanssa. Mikä voisi olla muuta, mitä tämän päivän seurakunnat tekee? Kyllä me jonkun verran käydään tästäkin seurakunnasta toisissa seurakunnissa opettamassa Jumalan sanaa ja julistamassa Jumalan sanaa. Jos heillä itsellään ei sellaista esimerkiksi pastoria tai palkattua työntekijää ole, niin sekin on diakonaalista työtä. Eli niin kuin me huomataan, niin kaikki tehtävät on tärkeitä ja kuuluu tähän seurakuntapalvelijan tehtävään. Eli ei ole yhdentekevää, mitä seurakunnassa teet, kuulut palvelijan rooliin ja palvelijan tehtävään, niin minäkin. Diakonia pyrkii aina kattamaan koko ihmisen ja se on tärkeä osa seurakunnan ydintehtävää ja sitä kautta myöskin evankeliumin levittämistä. Ja se on yhteydessä koko Raamatun ilmoitukseen ja lähimmäisen rakkauden osoittamista isolla äärellä, niin kuin me muistettiin, että mistä aloitettiin, oli se, että rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja minä en usko, että tästä meidänkään seurakunnasta löytyy sellaista ajattelumallia, että jotkut tehtävät olisi tärkeämpiä kuin toiset. Minä en ole ainakaan kuullut sellaista mitään, eikä mulla ole tullut kertomaan, eikä se niin olekaan. Aina missä on
kristittyjä, niin siellä on myöskin tekoja toinen toisen hyväksi. Menen vielä takaisin tuohon mun toiseen kohtaan. Nyt sitten joku kysyy tässä vaiheessa näin. Miten se mun oma työ on siellä koululla opettajana tai mä oon siellä metallitöissä tai rakennustöissä tai armeijassa tai missä tahansa. Eikö se olekaan sitten oikeaa työtä? Kyllä se on oikeaa työtä. Se on juuri sitä, minkä sua on kutsuttu. Ja jos sä koet, että sä oot rukoilleen siihen johdattunut, niin sulla on varmasti siunaus siinä sinun työssäsi. Niin kuin juuri kerroin, että emme arvota toistemme kutsumuksia tai työtä. Meitä tullaan testaamaan ja meidän usko koetellaan. Ja rukoilen, tee se työ, missä sinä päivisin olet. Niin hän johdattaa ja hän avaa sulle asioita. Kolossalaiskirja 3:17. Kaikki, minkä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiittäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Ja tässä Onni Haapala-niminen kaveri kirjoittaa tällä tavalla tämmöisen kommentin. Arkipainos Raamatusta olemme me. Meitä luetaan käyttäytymisemme, asenteemme, valintamme, koko elämämme todistus on työtoveriemme läpivalaistava. Tehkäämme arkinen työmme Jumalan kasvojen edessä rehellisesti, ahkerasti ja esimiehemme kunnioittaa. Ja tässä vielä ensimmäinen korintolaiskirje päätesanoiksi käyn lopettelemaan. Sen tähden, rakkaat veljeni, olkaa lujat, järkähtämättömät, aina innokkaat Herran työssä, tietäen, että teidän vaivannäkönne ei ole turha Herrassa. Tässä pyrin avaamaan sitä seurakunnan sisäistä dynamiikkaa, minkälainen asenne meillä tulisi siihen naapuriin. Ja vieressä istujan täällä seurakunnassa ja kaikkiin sukulaisiin, ystäviin, perheisiin tulisi olla. Rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Ja jos onnistuu menemään jonkun seurakuntalaisen ohi, joka tekee jotain tiettyä tehtävää seurakunnassa, niin mä oon huomannut, että tässä seurakunnassa on paljon sellaisia tekijöitä, jotka olisi koska tahansa voitu siunata seurakuntapalvelijan tehtävä. Että älä ajattele, jos sinun ohitsesi on käyty, että sinä et olisi seurakuntapalvelija. Olet sitä, mitä parhaimmassa määrin. Kiitos jokaiselle tekijälle tässä seurakunnassa. Mä haluan kuitenkin jättää vielä meidän rukousaiheeksi, että me tarvittaisiin näitä ilmoittautumisia kuitenkin uusiin tehtäviin. Täällä oli mun näkemyksen mukaan niin nykyiset diakonit, jotka on siunattu aikanaan tehtäviin, niin lähestyvät 80 jokainen ja osa jo yli. Eli me tarvitaan myöskin uusia henkilöitä, jotka me siunaisimme vanhemmiston velinä tähän seurakuntapalvelijan tehtävään. Eli nyt jos koit täällä salissa tai siellä kameran äärellä, että diakonin tehtävä, seurakuntapalvelijan tehtävä on sinua varten, niin tuu ilmoittautumaan mulle. Me halutaan siunata sut tähän tehtävään. Ja rukoilen myöskin asian puolesta. Ja nämä entiset ja nykyiset seurakuntapalvelijat, eli diakonissat, kaksi heistä, niin on mulle tullut myöskin tätä asiaa erikseen puhumaan. Ja minähän tietenkin otin vakavasti, että he haluaisivat jo pikkuhiljaa vetäytyä sivummalle, mutta ei ne ole vielä pystynyt luopumaan tehtävästä. Että kyllä ne on näköjään jatkanut siinä tehtävässä. Ja kovin voimattomalta tuntuvat kyllä siinä hommassa olla. Mutta tällainen oli tämän päivän teksti ja Raamatun sanat ja rukoillaan tähän lopuksi vielä. Pyhä taivaan Isä, kiitos, että sun Herran lihasi päivänä Herrassa puhuit kovasti ja toisten ihmisten rakastamisesta samalla tavalla kuin meidän tulisi rakastaa itseämme. Herra Jeesus, olet antanut meidän hyvinvoinniksi antanut nuo sanan tekstit, että me hyvin voisimme uskovina ihmisinä. Ja
kykenisimme seuraamaan Jeesus sinua sillä voimalla ja ymmärryksellä, mitä sä haluat meille välttämättä jakaa. Kiitos Jeesus, että jos joku kokee näiltä osa-alueilta, Herra, vaikeutta tai hämmennystä tai Herra, väsymystä, niin Herra, sinä olet aina paikalla, sinä olet aina läsnä. Kaikki se, mitä me emme Herra seurakunnassa ymmärretä, eikä aina osatakaan, Herra, niin silti sä olet aina läsnä, aina paikalla. Herra, siunaa jokaista tässä salissa istuja tänä päivänä, mutta myöskin siellä kameroiden ääressä olevia henkilöitä. Herra Jeesus, avaa sun luonnetta, avaa sun rakkautta, avaa sun kaikkia elämän osioita niin, että me osaisimme sinua seurata. Jos siellä joku kokee vielä erityisesti pienuutta, niin Herra avaa hänelle ymmärrys siitä, että hän on tasaveroinen ja hän on rakastettu samalla tavalla kuin me muutkin. Kiitos Jeesus sun yliluonnollisesta voimasta, pyhästä hengestä meidän jokaisen uskovan kohdalla. Ja Herra, anna lisää meille voimaa, Herra, ihan fyysistä energiaa, mutta myöskin hengellistä, Herra, jaksamista ja kykyä, Herra, ottaa vastaan sinun armolahjoisi, Herra, ja että me voisimme palvella, Herra, itseämme ja toinen toisiamme täällä seurakunnassa. Herra, näet evankeliumin tehtävän ja työn, Herra, mikä meille on laskettu, Herra, anna niin kyky ja ymmärrys, Herra, että me voisimme olla mahdollisimman hyviä astioita sinun käytössäsi, Herra. Ja siunaamaan jokaista Isä Jeesuksen nimessä. Amen.